Sä oot ollut nyt pidemmän aikaa Suomessa. Niin on. Ja tää on siis myös oikeesti päässyt nauttimaan Suomen kesästä, että nyt on ollut ihan tämmönen extraordinary, tosi ihana kesä täällä. Ja sekä siis muutenkin, koko kesä on mennyt niinku tämmösien uusien haasteiden sekä sit tosi isojenkin haasteiden kanssa temmeltäessä, että musta on niinku ollut tosi ihana kesä kerta kaikkiaan. Kauan sä oot ollut Suomessa nyt? Oot sä laskenut ollenkaan viikkoja vai? No, ei viikkoja. En viikkoja ei vielä kuitenkaan, että ihan tässä nyt, ootapa nyt, että me tulin suoraan sinne Savonlinnaan ja sit sen jälkeen ollaan oltu täällä. Eli mitä sitä tuli melkein 2 viikkoa. Onko tarkoitus olla pidemmän aikaa vai lähteä sitten nyt? Lähden itse asiassa ylihuomenna lähden ja Ruotsin maalle. Joo varmasti, mutta mulle kyllä nyt tänä viimeisien vuosien aikana ei niitä itkuhetkiä tullut, että kyllä on ollut niin onnellinen. Mitä ne itkuhetket selätetään sitten, tai mikä ne on saanut poistettua, koska tuntuu kuitenkin, että jos tekee paljon tai pitkän aikaan jotain, niin sitten tulee, että missä on ystävät, missä on vapaa-aika, missä on lomailu, niin miten sä selätät ne? No minä selätän sen, että mulla on aviomies mukana. Että kyllä niin kuin minä olen yksin juuri koskaan siinä mielessä, että tunne itteni yksinäiseksi, mulla on tuki ja turva lähellä. Tietysti tänä päivänä internet on sellainen, että Skype ja videopuhelut ystävien ja perheen ja läheisten kanssa toimii, että se ikävä ei sillä tavalla pääse yllättämään niin kuin ennen, tiedätkö, kun ei päässyt mihinkään videoyhteyteen eikä nähdä. Et näkee toisen jossain puolella. Et näkee kummilapsia ja näkee lapsen, niin kuin veljen lapsia, että niitä pikkusia tyllereitä ja näkee, että se on täti täällä toisella puolella maailmaa, hello! Mitä sä luulet, pystyisitkö keikkailemaan ilman, että mies olisi manageri? Sillä tavalla, että se ei olisi mukana siinä? No sekin aika varmaan tulee joku päivä, jos lapsia meille siunaantuu. Et kyllähän siitä toki ollaan keskusteltu. Mitä tarkoitat tuolla, että jos lapsia tulee siis, että niin, siis mies jää hoitaa niitä kotiin? Että sä oot ajatellut sen tuolla tavalla? Jossain vaiheessa. Ei nyt tietysti siinä vaiheessa vielä, jos vaan mä oon tississä kiinni, mutta jossain vaiheessa varmasti.